No, mä oon elämäni joutunut kuulemaan enimmäkseen huonoja puheita, koska mä kuulen niitä tuolla sitten näissä kansainvälisissä ammattilaiden kokouksissa, ja eihän meistä kukaan ole saanut mitään koulutusta, että siellä on toinen toista karmeempaa PowerPoint-souta ja huonoa englantia. Mutta se, mitä mä itse koitan sitten välttää ehkä juuri siitä oppineena, että se asia pitäisi tulla puheessa se pitäisi tulla innostavasti, eikä missään nimessä sillä lailla, että lukee paperista tai lukee sitten tuonne PowerPointiin kirjoitetun tekstin uudestaan. Mä en koskaan kirjoita etukäteen mitään, mitä mä esitän. Mulla on tuommoinen yleensä mun kauniit PowerPoint-kuvat, ettei ihmiset tarvitse mua katsella, vaan voi katsoa niitä kuvia ja toimii muistilappuna. Ja sitten on vähän semmoista, semmoista stand-up-komikkaa siihen päälle se mun puheeni. Ja se on se, mistä mä itse pidän. Mä koitan puhua niin, että itse nukahda puhuessani. Ja jos ihmiset tykkää sitä, niin kuin ne tuntuvat, monet tykkäävän, niin mikä se mainionpaa?